sadasosan eilisestä. Kyllä ne on vaikeat on osat ja sekin pikkaisen jää eilisestä puoleltaan ja sitten viimeiseen pariin Streetissä ensimmäisellä kierroksella Juha Mäkisaari ja vastaan, joo kyllä hän on siellä tornin juurella, ei meinannut näkyä, Tomi Stamblevski. Kurikan Bemarimies 10-2, 9-8 laittelu, Vitonen laittelu 10. Tomi Stamblevski, hän ei käynyt ajamassa, hänelle lyötiin tasan 20 sekuntia ja hän lähti sitten lajitteluun viimeisestä ruudusta. Katsotaan. 65 Chevy Chevelle on Stamblevski. Ja näyttäisi alkuajakin, että Kurikan Bemari Mäkisaaren ohjaamana menee edellä, mutta pikkasen oli niinku ehkä laukaloppuun kesken, mutta ei